No, terve taas kaikille. Tämmönen juttu nytte, minkä takia halusin näyttää. Ja tässä on niinku syy on se, että tää on auton öljynsuodatin, tää on näitä vaihtopatruunoita. Ja sitten on tietysti noita metallikuorisia, mitkä on niinku kierteellä. Mutta kattokaa tätä suodatinta. Niin vähän venyttää. Niin tää suodatin on ihan rapee. Ja tää ei ollut mikään hengsti, mutta mä en muista, oliko webipilsteeni vai joku. Niin tsiikatkaa näitä paloja. Niin tää on ihan, ja tää auto on ajettu, tai nää oli ajettu suurin piirtein joku 5-7 tonnia. Että tää on ihan niinku tämmöiseksi mureeksi menee tää suodatin. Että ei niinku voi kehua, että on. Ja tän takia, miksi mä halusin näyttää, niin vaihtakaa suodattimet aina. Älkää jättäkö niitä suodattimia. Koska tämäkin on ihan semmoista, että vähänkin koskee siihen tai tälleen vääntää, niin se murenee. Se on niin kuin mennyt kovaksi tämä suodatin. Ja sitten toi paperikatto, niin on siinä niin kuin likaa, vaikkei on itse säännöllisesti ne öljyt aina vaihtanut sen ja yrittänyt etten kymppiä enempää ajais. Niin on niin kuin tämmöinen selkeä, niin kuin nyt näkee käytännössä, jos tälleen repee suodatin, kun vähän taivuttaa. Niin ei tää ei ole niinku yhtään huono syy, minkä takia suodatit ei kannata, tai miksi suodatin kannattaa vaihtaa joka kerta, kun vaihtaa öljyä. Tää on niin halpaa lystiä, kun nämä maksaa jossain Aeromotorsissa 2-5 euroa zippe, niin en suosittele jättämään. Mutta siinä kaikille syy ei ollut kummonen, mutta vaan tiedoksi, että miksi ei kannata jättää vaihtamatta suodatinta. Siinä kaikille jatketaan taas jollain muulla. Se on moi.